Terve, minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkeritallin uuden jakson pariin. Meillä olisi pari pientä juttua, mitä pitäisi tehdä ennen kuin me voidaan alkaa laittaa tuota moottoria tuohon Audiin takaisin. Joten tällä kertaa tarkataan niiden parissa. Me on tässä värkkäily uudet valot tänne talliin. Me ostin 5 kappaletta tuommoisia Osramin Submarine valotankoja, tai mitkä nyt sanotaan valoja ne on. Ja ne on LED-lamppuja. Täällä on parempi tämmönen valkoinen valo nytten. Tuo on vielä vanha ja tuosta me tein semmoisen vastaavan lampun. Siitä puuttuu vielä yksi toinen tanko, täytyy ostaa siihen vielä yksi toinen valotanko lisää, niin sekin tuo valoa lisää. Mutta täällä on huomattavasti parempi valaistus nytten. Ja valot on semmoisissa paikoissa, että tähän tulee tätä valoakin paremmin. Mie en tiedä, pitäisikö tänne vielä laittaa yksi lamppu tuohon keskelle. Kun värkätään tuon moottorin kanssa, niin siitä tulisi valoa tuonne moottorillekin sitten, mutta ei siitä sen enempää. Eli tarkoitus olisi nyt vaihtaa tuo vetoakselin sisempi nivel. Se on pikkusen lonkkasee, niin silloin kun minä osia tilasin, niin minä tilasin tuonkin uuden. Ja minulla ei ole yhtään hajua, miten se tehdään. Ilmeisesti tuo kuppi vaan otetaan pois ja tungetaan läpi tuo systeemi. Ja kai se sieltä sitten lähtee. Siellä on joku sokka, mikä pitää kiinni, niin lähtee pois. Ja tuossa on se paketti, missä on kaikki osat ilmeisesti. Minusta ei tässä aukessu vielä. Ja sitten meidän pitäisi tämä homma tehdä. Eli ottaa tästä tuo kuori pois ja vaihtaa tuo palanen. Ja se palanen meillä oli tuossa. Tämä nyt on pikkusen pienempi kooltansa, mitä tuo on, niin kuin ulkokooltansa. Sisäpuoli on ihan täysin samankokoinen. Mutta tämähän pitää hitsata tuohon kiinni sitten. Mutta ensiksi aletaan vaihtaa tuo ja sen jälkeen katselemaan vasta tätä juttua. Pelkkien pulttien perusteella voin sanoa jo suoraan, että tämä ei tule sopimaan, koska alkuperäiset pultit on nyt 10 millin pultit ja mukana tulleessa paketissa on 8 millin pultit, niin mie en edes ala kokeilemaan, katsomaan tuota, vaan mie palautan tuon ja käyn tuosta paikalliselta varaosaliikkeestä sitten hakemassa uuden. Onneksi otin sen Autodokin 200 päivän palautussysteemin, niin saa palauttaa tuon. Ei tarvitse alkaa edes selittelemään, että se ei sopinut se osa siitä. Mutta ei siinä. Mutta koska tuo nyt oli tuo nivel semmoinen, että sitä ei pysty vaihtamaan, niin aletaan sitten katselemaan tämä läpi. Mie en tiedä, että pitääkö minun tuosta aukasta tuo pois vai lähteekö tämä suoja tästä ilman, että tässä on joku tämmöinen lipare, mikä pitää varmaan vaan suojaa tuolla kiinni. Mutta minä nyt ensiksi taittelen nuo kaikki tuosta pois ja katsotaan lähteekö se sitten vaan niin tavallaan ylöskäsin tuosta pois. Että onko tämä vaan semmoinen, mikä on hitsattu tähän, mikä pitää vaan peltiä tuolla kiinni. Sitten sen jälkeen katsellaan, että miten me saadaan tämä systeemi vaihdettua tuohon. No niin, tämä on irti. Ja me vahingossa leikkasin pikkusen liikaakin tuonne, mutta se lähtikin näköjään taittamalla nätisti sitten pois, kun sai vaan tuosta vähän sitä auki. Täytyy nyt vaan hioa kaikki nuo ylimääräiset hitsaussaumat tuolta pois ja sillä, että me saadaan tämä laitettua tuohon päälle.
No niin, se on nyt hiottu ja se nyt mahtuu tuohon. Tätä asentoa mien tälle putkelle vielä tiedä, missä se tulee olemaan. Mutta meidän täytyy nyt panna se vaikka tuosta yhdellä pisteellä kiinni. Ja sen jälkeen meidän täytyy alkaa laittaa melko varmasti moottorin kiinni. Mutta otetaan nyt tuo downpipe-osuus tuolta pois. Niin me saadaan tuokin hiottua sitten nätisti. Ja sen jälkeen meidän pitää varmaan laittaa moottori paikalleen, että me saadaan tehtyä tuo putki oikea asentoon. Eli tämä kaksi pientä juttua eskaloituikin nyt sitten siihen, että meidän pitää alkaa laittaa tuo takaisin tuonne autoon, ainakin testisovittaa se sinne. Se on irti. Olipa harvinaisen hankala ottaa pois. Piti käyttää koko tuo väliputkikin pois tuolta auton alta. Sitten se oli tuollaisella kiinnikkeellä vielä kiinni tuossa etuosassa, niin sekin piti nyhrätä irti. Ja se oli tosi tiukasa. Mietin, kun tuommoinen pitää tuossa tuo pää, niin pitää saada tuolta pois, niin se oli kohtuulijas. Mutta nyt se on irti. Alkaa nyt tämä hiomaan ja laittamaan kuntoon, että saadaan sitten jotenkin tuo osuus tähän kiinni. No niin, se olisi hiottu ja aika iso mälli oli hitsiä siinä. Tuolla näkyy vielä näköjään vanhoja hitsisaumoja jälkiäkin. Mutta nyt sen pitäisi olla sillä lailla, että tämä menee myös se näköjään uppoaa sinne ja tämä tuli jotenkin varmaan näin. Mutta asentohan me ei tiedetä ennen kuin me saadaan tuo kone paikalleen tuohon. Voi olla aika mielenkiintoinen operaatio. Mutta se nähdään nyt. Meidän täytyy alkaa vissiin laittaa nyt sitten seuraavaksi tuota koneetta paikalle. Ja varmaan pitäisi ottaa nyt tuo puskuri ja systeemi ensiksi pois. Että päässään tuonne konehuoneeseen sitten helpommin käsiksi. Keula olisi purettu. Pitäisi noita vielä siirtää tuosta pois. Tuo ilmastoinnin, mikä tuo nyt on lauhutin systeemi, pitäisi siirtää vielä pois. Ja sitten siellä on näitä ohjaustehostimen letkuja. Me vähän tuossa rappasin niitä, enimmät roosteet pois niistä. En tiedä, pitäisikö noilla käydä vaikka alustan massaa heittää, tai siis kiveiskumassaa, mitä tuo nyt on, niin noihin, että ne ei kauheasti roostus, mutta niitä ajan antaa niiden olla. Tuo rooste nyt on, siinä on niin paljon tuota roostetta nyt, että se kyllä suojaa tavallaan itseäänsäkin, että olkoot siinä. Mutta pitäisi alkaa laittaa tuo vauhtipyörä paikalleen, kytkin paikalleen, vaihalaatikko paikalleen ja systeemit, kaikki muut paikalleen, että me saadaan käyttää tuo kone tuossa kuitenkin suhtkot hollilla, että me saadaan tuo putki, joka on nyt tuolla, niin alettua laittaa paikalleen. Semmoisia seuraavaksi. Ja varmaan tulee kohtuu pitkä timelapse taas.
No niin, pari tuntia meni, että minä sain tuon asetelman ja kytkilevyn ja vauhtipyörän paikalleen. Mulla oli pikkusen ongelmaa sen kiinnityksen kanssa, että minä sain lukittua tuon vauhtipyörän, että minä saan väännettyä ne pultit tarpeeksi kireälle. Ne tuli nyt 60 newtonia ensiksi ja sen jälkeen 90 astetta. Me tein tämmöisen lukitussysteemin, tuossa osa jo varmaan näkikin, kun oli liveet päällä samaan aikaisesti, niin tuolta systeemi, eli me hitsasin tähän tämmöisen putkenpätkän, ihan huonekaluputkea, sitten toisen putkenpätkän panin tuonne pultilla kiinni, että me saan ruuattua tuon systeemin, ja nyt kun se pannaan, niin se lukittuu tuonne hampaaseen no käännyppä nyt sen verran, ei sitä pysty kääntämään. Ja joka tapauksessa tuo menee tuonne hampaaseen, niin se lukittee tämän vauhtipyörän siihen. Sitten meillä on toinen vanha asetelma tuossa tukena, että me saadaan väännettyä tämä. Mutta yllättävän hankala systeemi oli. Painilaakeri on nyt uusi tuolla. Nyt pitäisi käytännössä vaan ottaa tuo jakolaatikko, vai miksi tätä nyt sanotaan, tästä irti. Tuollahan on olemassa se pultti. Minä en aivan varma ole siitä sen momentista, mihinkä se tulee, mutta minä tuossa lueskelin, että se tulisi vaan 25 newtonin, mutta se saattaa olla, että se on oikeastikin ihan oikea momentti sille, koska tämmönen pikkupultti, mikä sinne tulee, ja tässä on kuitenkin vaan 6 millin tuo kuusiokolo päässä, niin se voisi olla, että se pitää paikkansa. Ja sitä en tiedä, pitäisikö tämä vaihtaa vai ei, mutta tuskin, jos se on 2-5 vetää, niin tämä ei ole kyllä mikään sinkuva pultti. Mutta tuolla toisellakin puolella me käytettiin silloin, kun me purettiin, ja muistat, että me käytettiin se sieltäkin poissa. Se pitää nyt käyttää pois sieltä. Minä laitan sinnekin lukitteen vähän just sen takia, että minä en ole aivan varma siitä, että mihinkä momenttiin se pitää tulla. Niin minä laitan sinnekin lukitteen, että se varmasti pysyy paikallaan siellä. Nyt otetaan tuo irti tuosta vaihelaatikosta. Siellä on öljyt nyt sisällä tuolla vaihelaatikossa. Ja minä en haluaisi niitä alkaa hirveästi vaihtamaan, eli minä haluaisin vaan, että minä täytän vaan sinne, mitä sieltä on tullut pois. Sieltä on jonkun verran tullut pois. Mutta katsotaan nyt, että minkä näköiset, minä en muista minkä näköiset ne oli ne öljyt. Jos ne on oikein pahat, niin me vaihdetaan öljykin tuohon laatikkoon. Tuohon menee varmaan joku 5 litraa öljyä. Se maksaa jonkun 14-15 euroa litra se öljy, niin katsotaan nyt, vaihdetaanko. Minä en muista mitä tuo maksoi. Me Golfiin vaihoin tätä, ja jos tämä käypii tuohon, niin mulla on tätä olemassa melkein 1,5 litraa vielä täällä, niin me käyn hakkeen tuota lisää sitten, jos se käy tuohon laatikkoon. Luultavasti se käy, koska tuo on aika pitkälti samanlainen laatikko, mikä on tuo Golfinkin laatikko. Ainoa, että tuo on 6-lovinen laatikko. Mutta joo, ei siinä. Nyt aletaan kokkele saada tuo vaihelaatikko tuohon moottoriin sitten seuraavaksi kiinni. Kohtuu mielenkiintoinen operaatio saada paikalleen tuo, ja öljythän meillä tuli siitä tietenkin ulos. Ainakin jonkun verran tuli öljyä ulos. Ei ihan hyvää näköistä öljyä näyttää olevan esiin. Ei se alta laittaa uudet öljyt sitten sille sisälle, ei se nyt ole niin kauheata tuo. Koska sieltä joku muutama, olisiko litran verran tullut ulos, en tiedä. Mulla on tuo kuitenkin tuo saavi nyt alla. Nyt kun se on tuommoisessa asennossa, niin nyt se ei vuoja enää sieltä pois. Mutta pitäisi saada nuo pultit jutut jotenkin kiinni. Kohtuu työläs on tehdä yksin, mutta saadaan sen yksinkin näköjään. Ei siinä, minä jatkan tätä operaatiota. Jotta näistä jaksoista ei tulisi niin monsteri pitkä, niin päätetään tämä tähän. Ja minä nyt kuitenkin sain paikalleen tuon
vaihelaatikon ja kulmavaihe, kun se nyt on, mikä tuohon kartaan niin tulee kiinni, niin sen paikalleen tuohon. Ja seuraavaksi tässä vaan kiristellä kaikki pultit momenttiin ja laittaa tietenkin kaikki pultitkin tuohon vaihelaatikkoon. Ne minä varmaan tehen kameran ulkopuolella, jotta me päästään sitten seuraavassa jaksossa asentelemaan tuota moottoria paikalleen ja katselemaan tuota downpipein systeemiä, että me saadaan hitsattua ja laitettua se oikea asentoon. Mutta ei siinä, minä jatkan tästä. Minä alan varmaan siivoamaan nuo öljyt pois tuosta lattialta. Hakemaan vähän se, mulla on sitä sahamuhua tuolla, niin pannaan sitä vähän tuohon lattialle ja annetaan sen imeytyä tuossa jonkun aikaa. Mutta ei siinä, tämä oli tässä tältä kertaa. Morjes!